No niin, elikkäs siis. Mitä vittua tossa lukee? Kopeanuoli! 4. Jouduit taas sairaalaan. No niinpäs jouduin. Näytätte olevan hereillä. Hidetoshi, sinä tiedät miksi olen täällä. Koska itse en muista. Olkaapa rauhallisena. Laitamme teidät kohta lepositeisiin. Ihan vain hyvin vuoksi. En mä ole vielä mitään tehnyt. Ajattelimme tehdä palveluksen ja vieroittaa teidät alkoholista. Hoitaja, tuo antabukset. Tämä on EU:n ihmisoikeuslakien vastaista. Japani ei kuulu EU:hun. No voi vehnä. Katsos näitä metsästysmuistoja. Wow! Ammutko kaikki nämä ihan itse? En. Tilasin ne huutonetistä. Anyvä. Punakypärän voi voittaa vain tällä. Ammuit ohi. Ulos tälostani, kersa! Hidetoshi on ärsyttävä. Punakypärän voi voittaa vain tällä. Jaa, no okei. Kokeile vaikka. Hehe, täytyy olla hama, että voi käyttää sitä. Okei. Älä sitten koskaan lainaa sitä ja mene... Älä sitten koskaan lainaa sitä ja mene karhujahtiin. Joo, en. En osaa pitää lupauksiani. Tuoretta karhunpaskaa! Se kuulosti hauskemmalta kuin mitä oli. Karhu! Ken! Apua! Sait otsaasi haavan minun takiani. Anteeksi, Kopeanuoli. Ja nyt juostaan! Unohdit tämän metsään. Eikä! Minähän kielsin sinua, Daisuke. No et varmana, kun sulla oli joku pilke silmässä koko ajan. Jäkä! Jäkä! Villikoiria! Ei, Kopeanuoli, tule takaisin! Mikä minua oikein vaivaa? Miksi minä aloin puhua? Puhuvat eläimet astuvat estraadille. Minä pysäytän sen! Sinulla on perhe. Painu kotiisi. Mitä? Kilin Alueella on villikoiria. Jep, näin ne. Tää, enkös kieltänyt sinua menemästä metsään? Ei kun kuulin ne! Kuulin ne! Jaa, mistä me puhuttiin? Annatko soijan? Okei, kaada sitä vain riisin päälle. Mitäs mieltä olette maamme keisarista? Odottakaas, käyn vessassa sukkasillani. Iskenpä syömäpuikot ja riisikuppiini odottamaan. Lähden pois. En kestä noita ihmisiä. No en kestä minäkään. No karataan sitten yhdessä. Se käy. Sinun kanssasi. Lähden vaikka maailman ääriin. Täh? Siis kyllä. Lähdetään heti. Niitä on aika paljon. Hakkaan joka ikisen ihan itse, koska olen niin mahtava. Etpäs vaan minä. Häh? Pieni déjà vu tuli. Mitä asiaa? Vien pääsi. No yritä. Voihan nenä. Se on käyttänyt steroideja. Keitä nuo ovat, Ben? Tai älä vastaa. Mitäs jos panisimme Ben... Nyt turpa tukkoon, Smith. Jystä vaikka puurunkoa, jos noin himottaa. Siis mitä hittoa, Ben? Ehdottelit juuri äsken. Kokeile! Mitäs jos panisimme Ben ne kokeile? Sä keskeytit! Ihme sanajärjestys. No anteeksi nyt vaan, mä oon eurooppalainen, en osaa japania kunnolla. Etkö sä ollut syntynyt Tokiossa, Tampio? Kuule, mä en jaksa kuunnella tollasta puhetta. Painutaan helvettiin täältä. Etkö sinäkin syntynyt Tokiossa, John? Niin, joo. Tokiossapa hyvinkin. Ja nyt taistelemme. Okei. Tää. Karhu hyökkää! Nyt tulee Ei.
No perhana! Operaatio Hyppyheikki! Ne jättivät meidät syöteiksi. Niin miehekästä. Valita, Napero, et kykene vielä hyppäämään kuilun yli. Pieni ja kevyt kopea nuoli liipää ilman halki ja tuulen avulla se pääsee paljon kauemmas kuin muut villikoirat. Tosin se ei ole mahdollista. Kuilusta nouseva ilmavirtaus syntyy vain kun sen yläpuolella oleva ilma on lämpimämpää, eli päiväsaikaan kuilun virtaus olisi ylöspäin kohoava. Koska nyt on yö, ympäröivä ilma on kylmempää, jolloin se pitäisi laskeutua. Se oli komea hyppy. Ja nyt menemme tapaamaan johtajanne. No mikäs siinä? Hei! Entäs minä sitten? Ai niin, pelastetaan nuo ensin. Operaatio Karhun kaato. Purkaa tätä silmien väliin! Iskekää tantereeseen! Hei, se karhu lähti jo. Säästetään resursseja. Oletko sinä loukkaantunut, John? Minähän en loukkaannut koskaan. Katso, pääsen ylös. Ai, helkkari! Emme olekaan esittäytyneet vielä. Olen Benny ja johdan ensimmäistä joukkuetta. Olen Great ja toisen joukkueen johtaja. Smith, kolmannen joukkueen johtaja. Johan ääni muuttui. Cross, etkö tässä kohtaa sanonut minua naisten naurattajaksi? Ei, tässä kohtaa nauraan pienelle munallesi. Nauraan pienelle munallesi. Jumalauta, ämmä, pysy nyt vaan käsiksessä! Älä ämmittele siinä, vaikka oletkin kolmospoika. Tuollaisia nielen aamupalaksi. Niele sinä jotain isoja, pidä turpa ummessa. Ja sä kans kolmospoika. Kuten huomaatte, ryhmäkuri ei ole kaikkein parhaimmasta päästä. Minä olenkin, siis Kopeanuoli. Ja minä olen Kas, johtaja kutsuukin meitä. Morjens! Kopeanuoli tunnistaa johtajan hajun isänsä hajuksi. Ajatus on niin kiihottava, että saa Hopeanuolin värisemään ja minut pohtimaan alan vaihtoa. Me myöhästyimme, toiset ovat jo täällä. Ei ole hyvä tulla viimeisenä, siitä voi seurata ikävyyksiä. Ei ole hyvä jälkiviisastella, vaikka se saakin näyttämään fiksummalta kuin mitä oikeasti on. Miksi te olette myöhässä, vastatkaa! Minä vaadin vastauksen! Ei mitään selityksiä! Tuohan on minun isäni! Häh? Ei kun tuo toinen! Vedän nyt aivan hillittömät ja selittämättömät rakeet! Loputa jo, Sniper! Oho, no okei. Kutsuit minua isäksesi, poika. Olen kiitollinen uskollisuudestasi, mutta minulle te kaikki olette kuin omia poikiani. Paitsi te kaksi siinä. No joka tapauksessa. Punakypärä karhu uhkaa ihmisiä. Mietin pääni puhki, miten voisi auttaa heitä karhun voittamisessa. Sitten keksin sen ja nyt minä tältä huipulta komennan teitä keräämään vahvoja uroita armeijaani. Me murskaamme karhut suuressa ja verisessä kamppailussa. Muistakaa, me tarvitsemme jokaisen panostusta. Ei yksi koira voi tehdä mitään. Tämä ei ole mikään animesarja, jossa päähenkilö voittaa kaikki esteet muinaisella taistelutekniikallaan. En kyllä tajunnut puoltakaan, mutta kaipa tuossa oli jotain järkeä. Ainakaan tässä ei ole vähän aikaa käytetty sitä typerää pieruhuumoria. No voihan Einari. Kopeanuoli. En kestä tätä porukkaa enää. Lähdetään pois täältä. Sain juuri unen päästä kiinni. Miten voit nukkua tällaisessa metelissä? No, äänet tuovat mieleeni lapsuuden kotini ja äitini. Otan osaa puolestasi. No, ilmoitetaan Benille asiasta. Oho, hän onkin nukahtanut. Tai sitten taituu. Täällähän haisee ihan helvetin pahalle! Nähdään taas joskus. Kyllä se palaa takaisin, Ben. Ei tarvitse lähteä perään. Turpa kiinni, ämmä. Olin menossa tarpeelleni. Älä sitten mene johtajan veren nukkumaan niin kuin viimeksi. Mitä? Pentu on vielä nuori. Se menee vain hyvästelemään perheensä. Puhut siitä, kun se olisi oma poikasi. Taikka toisaalta, saithan sentään sen keskenmenonkin. Ben, sanoinhan, ettei siitä saa puhua. Oho, anteeksi, taisin iskeä arkaan paikkaan. Minä isken sinua arkaan paikkaan tuosta hyvästä. Oho, no katsotaanko. Tuo on kyllä häviät, Ben. Pitää olla melkoinen masokisti, jos haluaa sututtaa Crossin. No hyvä on sitten, Narttoseni. Olen vankkaa tekoa. Et saisi satotettua minua miten... Hei, mitkä noi fiiliskivet on? Et kai vain aion iskeä niille mun... Taidat totisesti iskeä. Hei, mä en oo mikään Dudesoni. Hei, älä! Ai!
Kuulosti ihan aropeuran soidinhuudolta. Mutta asia sikseen. Ei koira voi pärjätä ihmisen aseille. Vain heikot turvautuvat lauman apuun. Ja niiden johtaja on hyvä esimerkki. John! Kasvatin itselleni selkärangan! Häh? Joo. Nuo silmät. En tiedä. Silmissäsi. Mitä minun silmistäni? Niissä on jotakin, jotka tekevät vaikutuksen minuunkin. Ne suorastaan kiihottavat minua. John? Kun katson silmiisi, näen niistä oman sieluni. Niin ylväät ja niin täynnä tunnetta. Ja nuo muotosi, kun katson niihin, tunnen kuinka autuus täyttää kehoni. Ja sisälläni myllyävä raivomyrsky taantuisi. Ja tuoksusi. No, käy pesulla, haistea paskalta. Mutta kuitenkin, me eroamme tässä. Pirauttelehan, jos joskus jäät kaipaamaan minua. Joo. Häh? Daisuke! Kopeanuoli. Äiti, minä olen päättänyt lähteä pois vähäksi aikaa. Ihan niin kuin... Häh? Jaa. No, äiti, en tiedä miten sen sanoisin. Minä... Pora nyt sit, saatana! Elä onnellisena. Muistahan sitten syödä hyvin, jotta jaksaa sitten syödä myös ruohoa, jotta saat vitamiineja ja hivenaineita ja muista varoa käärmeitä ja autoja. Ai, sinä lähditkin jo. Hyvä on. Ja niin koirat lähtevät ja Peppa pom pam. Joo hei, fanipostia sarjan tekijöille, luetaas. Muistaakohan kukaan enää sitä teaseria, jossa väititte, että te tekisi Hopeanuoli-pilasarjaa? Niin, asia on siis niin, että... Se pentu sanoi johtaja isäkseen. Voisiko se olla totta? Hyena, alan jo kyllästyä tuohon karmeaan korostukseesi ja kimakkaan ääneesi. Voisitko mitenkään muuttaa niitä? Ihan vain minun mielikseni. Ja mein Führer! Meidän asemamme olisi vaarassa, jos se pentu todella paljastuisi johtajan pojaksi. Ai jumalauta, palaa takaisin normaaliksi.